Jukka Listenmaa, derbytappio on takana, pettymys ei ole varmaan kadonnut, mutta ehkä vähän tylpistynyt. Mikä on analyysi tässä kohtaa? No, kyllä se on nyt takana päin ja katseet on suunnattu eteenpäin jo eilisestä lähtien, että kyllä se nyt on unohdettu se homma. Niin, torstaina palattiin reenikentälle. Miltä täällä näytti? Ihan hyvä meininki on ollut, että hyvä tulee nopeasti seuraava matsi heti tuohon noin, niin päästään nostamaan tasoamme taas kentällä. Ja tässä kun itsekin tulin näin perjantaiharjoituksiin, niin aika iloinen puheen sörinä tässä kuitenkin on, että katsojat on selkeästi edessäpäin. Kyllä, että kyllä se eilen käsiteltiin viimeiset derbymatsit ja sen jälkeen niin heti nopeasti eteenpäin ja uutta koitosta kohti. Niin, nyt tulee todella tiukka matsi, siellä on tappioton joukkue ja pelannut aika lailla niin hyvin kuin on odotettukin. Mitä palloiroista? Ei mitään, erittäin hyvin hyökkäävä joukkue ja hyvät laitapelaajat, sieltä löytyy pakit, laitahyökkäjät, molemmat on molemmalla puolella niin erittäin hyviä. Ja sitten Ahde siinä keskellä, niin paljon maaleja tehnyt, nyt sai viime pelissä maalihanat kunnolla auki. Niin kyllä siinä nyt tarkkana saadaan olla, mutta on nyt aika hyvin tiedetään, kuinka he hyökkää, että vähän osataan varautua siihen. Niin, suhteellisen tuttu joukkue ja ollaan niitä paljon kohdattu sarjassa, reenipeleissä. Auttaako se meitä? Auttaa, ja mä oon nyt kolme heidän sarjapeliäänkin jo nähnyt tässä, niin kyllä nyt on ihan tarkka tieto, mitä sieltä tulee. No niin, mitkä on ottelun avainasiat, missä meidän pitää onnistua, että pisteet lähtee Tampereelle? Laitojen puolustaminen, boksin puolustaminen ja sitten jos heillä on pallohallinta, niin sieltä löytyy kyllä sit myös, heidän kenttätasapainossa on vähän haasteita, niin sieltä sitten löytyy kyllä ne paikat, mihinkä me päästään iskeen ja mistä päästään haavoittamaan niitä. Ei muuta kuin iskua niihin ja sinikartin huutaa. Näin tehdään. Kiitos.